Tervetuloa Aihe-podcastin 6. jakson pariin. Meillä on taas täällä vieraana Ville Vinkare, Jesse Brown, Eetu Ed Speaks ja Matias Auramo. Ja hienoa, että me ollaan vieraana omassa podcastissa. Olen vieraana omassa podcastissamme. Kuulostaa hienommalta. Ja minä olen Mika Lilleberg ja olen täällä iksaamassa. Mitäs aiheita tänään on? Kuka aloittaa päivän aiheen? Aloittaako Jesse? Jesse, kerrankin Jesse on tällä puolella, niin se on hyvin harvoin. Mä en osannut niin jäsenellä mun aihetta niin kysymykseksi, mutta siis mua on viime aikoina ahistanut YouTubessa semmoinen, että jotenkin tuntuu, että pitää tehdä hirveästi semmoista höttösisältöä, että pääsee tekemään semmoista niin hienompaa sisältöä. Se on niin yleisesti semmoinen kaikkien kanavien ongelma. Tiettikö te? Tai niin kuin sellainen, vähän niin kuin jonkun pitäisi televisiossa tehdä niin 100 jaksoa jotain vähän kehnoa sarjaa, että sinne saa tehdä yhden semmoisen premium-jakson. Ymmärrän, mitä tarkoitat. Kun pitää pysyä aktiivisena ja tavallaan jokainen video ei voi olla silleen toistaan parempia ja hienompia ja näin, niin sitten sun pitää ylläpitää semmoista niin jonkinlaista tasoa. Sitten sulla on näin piikkeisiä, kun miksei voisi vaan tehdä niin hienoja juttuja vähän harvemmin tai jotenkin. Mä oon miettinyt siis itse. En ole ollut ikinä mitenkään kovin aktiivinen YouTubessa, mutta mulla on myös oma kanava, jossa oli just niin kuin melkein vuoden tauko videoissa. Just sen takia, että mä niin kuin haluaisin tehdä jotain, missä on jotain vähän hienoa kuvausta ja jotenkin niin kuin hienosti editoitu jotain, että siinä tapahtuisi jotain siistiä. Mutta kun ei semmoisia vaan voi tehdä silloin, kun tekee niin kuin töitä, että sitä aikaa ei vaan riitä siihen, että tekee jotain tosi siistejä videoita, niin sitten tuntuu jotenkin tosi tyhmältä tehdä semmoista, just semmoista höttösisältöä. Niin vaikka se olisi ihan hyvä sisältö, mutta jotenkin siitä tulee vaan semmoinen höttöolo itselleen. Niin, se tuntuu just siltä, että niinku, tämä on tämmöinen niinku Instagram-story, että mä nyt höpöttelen tälle kameralle, kun on luonut itselleen semmoisen jonkun tason, että minkälaisia videoita haluaisi tehdä. Tämä on asia, mistä minäkin olen päässyt ainakin jotenkin eroon. Millä? Se on teidän oman pään sisässä tämmöinen blokki vaan. Niin, varmasti on. Tai siis mä oon niin itse vaan sen oppinut, että ei se nyt tarvi aina olla niitä anamorfisia linssejä ja CinemaScope-kuvarajauksia, vaan monesti se hyvin arkinen sisältö resonoi katsojassa paremmin kuin se, että ollaan helikopterin kyydissä New Yorkissa. Tai jotain muuta supereeppistä. Niin, mutta niin. Mä tiedän, mutta sä et varmaan tarkoita sitä. Niin, mutta siis silleen niin kuin mä tiedän tavallaan, mitä sä tarkoitat. Tavallaan se, että sä pystyt vaikka elämään YouTubella, niin sit sun pitää niin kuin ylläpitää semmoista niin kuin se niin just, kuin että sä voi niin kuin nähdä johonkin videoon noin 2 viikkoa editoida sitä vaikka. Vaikka sä haluaisit tehdä sinne kaikki hienot niin kuin efektit. Tai saisit rauhassa sitä editoida. Niin, vaan siinä ajassa pitää tulla monta videoa. Siinä pitää tulla jo pari videoa ja sitten vähän päälle. Just kuuntelin jotain podcastia, en muista oliko Miskan vai Ylitöispodcasti, missä oli Roni vieraana. Niin se kun just puhui, että se oli tehnyt jonkun videon, missä sillä meni hirveästi aikaa tehdä. Ja sitten se saisi X määrän katsojia, kun sitten se olisi voinut tehdä siinä samassa ajassa 4 videoa ja saada 4-kertaiset määrät katsojia. Tavallaan niin kuin jokaiselle yhtä paljon kuin sille pitkälle videolle. Mihin meni pitkään aikaa tehdä. Tavallaan se oli jotenkin ahistava ajatus sellainen, että kun tupea pitää tehdä noin, jotta sillä elää. Ja mä oon tavallaan miettinyt vähän niin kuin Justimus-filmsiä. Niillähän on ihan valtavan hienot ja siistit sisällöt ja niin kuin hienot kamerat. Ja niihin pitää nähdä hirveästi vaivaa niiden videoihin. Vaikka just niin kuin sketsit vaatii sitä, että niitä käsikirjoittaa ja niin kun suunnittelee, pitää palaveria, hankkii rekvisiitan, hankkii lokaatiot ja kaikki tämmöiset. Niin se on niin kun kaikista inhottavin tunne. Mullakin on ollut välillä just vaikka kuukauden tauko tai jotain. Tai niin. Niin se just, että sit kun sä palaat sinne, niin jotenkin sulla pitäisi saada niin kun se momentumi siihen taas. Siinäkin niin kuin menee, että sit sun videot alkaa kerään taas niin katsojia enemmän ja näin. Se on pakko kikkailla se algoritmin kanssa. Ainakin niin kuin monilla on se, että on pakko pitää jonkinlainen julkaisutahti yllä. Ja se on
tavallaan nihkeetä, mutta sitten taas mäkin olen niin kuin monesti sanonut Villelle, että ihan sama, tee tämmöinen video vaan. Sitten Ville ehkä just on yli miettinyt sitä, että onko tämä nyt niin kuin edes, tää on niin tyhmä ja kevyt ehkä videoidea, että on niin helppo tehdä, että onko tässä mitään järkeä, mutta sitten taas niin kuin huomaa, että katsojat ovat fiiliksissä. Yleensä kaikista, tai tosi monissa tapauksissa on käynyt niin, että missä on, mennään siitä, missä on aita matalin, niin se yleensä saattaa jopa menestyä paljon paremmin kuin monet muut. Ja sitten mä oon yrittänyt vaan miettiä se silleen, että jos se on tyhmä idea ja mä koen, että tämä on tämmöinen liian helppo, niin mä vaan mietin sitä silleen, että no, onko musta kiva tehdä tämä? On. No sitten mä vaan teen ja katson mitä käy. Että se on niin kuin, nyt pitää vaan mennä se edellä, että viihdytetään ihmisiä, jossa on ihan hölmöissä jutuissa. Sen takia kaikki tekee tommosia haastevideoita ja syö ja maistelee ja testailee. Ne on takuu varma hitti. Sen tarvitse laittaa lusikallinen jotain suuhun ja vähän mutustella sitä ja oliko hyvää vai ei. Reagoida jotenkin ja that's it. Se on vähän outoa. Mä en tiedä, että onko ihmiset, onko se tavallaan onko liikaa hyvää matskua YouTubessa jo tarjolla, että sitten välissä kaipaat vastapainoksi jotain hömppää. Vai mikä siinä on? Sitä on tosi vaikea analysoida, että mitä yleisö oikeasti haluaa. Niin on. Ja sitten just, että se niin kuin, toi mitä sä sanoit, että onko tämä itsestä hauska tehdä. Se on niin kuin se koko homman ydin mun mielestä. Kyllä niin kuin itse monesti just se, että Ei stressaakaan niitä, että niinku, onko tässä nyt hyvä linssi ja hienot kuvat ja blä blä blä. Niinku, et se, että keskittyy enemmän siihen, että sä pidät hauskaa siinä kameran edessä, niin se tarttuu. Ja niinku, se niinku resonoi. Tuo oli itse asiassa hauska. Mä viime viikolla on tullut tämän viikon maanantaina video, niin mä lähdin metsäreissulle tai yöksi metsään. Sitten mä kuvasin sen mun pakkaamisen, pakkasin mun rinkan ihan täysin ja kuvasin sen pakkaamisen. Sitten mä olin pakannut sen, ja mä tajusin, että kaikki mun kamerakamat on niinku vielä pakkaamatta, koska mä kuvasin sitä. Sitten mä olin että ei hemmetti, että en mä jaksa näitä enää niinku avata sitä rinkkaa ja niinku pakata niitä. Sitten mä vaan kaivoin laatikosta mun vanhan pokkarin, niin kuvasin sen loppureissun vaan sillä. Mm. Se oli tosi vapauttavaa, kun mietin kaikki linssit ja no mikki olisi kyllä ollut ihan kiva, mutta siis niin kuin, kuvasin vaan sillä pokkarilla, millä mä aluksi kuvasinkin kaikki videot, mutta jotenkin kun olin niin kuin noussut, että aina mulla ollut se järkkäri mukana nyt, niin kun olikin vaan se pokkari, niin se oli tosi helppoa kuvata. Joo, siis mä oon, tämä nyt on vähän ohi aihe, mutta siis mä oon etsinyt semmoista täydellistä vlogikameraa, joka on pieni, mutta sitten siinä on hyvät ominaisuudet. Nyt. Ei ollut mun. Ei kai munkaan. No, ihan sama. Sori. Täällä on yksi. Voi. Niin, mutta niin, täydellistä kameraa, se pokkari on kooltaan, sen pitää mahtua taskuun kyllä oikeasti. Ja sitten just, että kun se on niin, mullakin on niinku just iso kamera, mihin mä haluaisin näytön ja rigin ja hienot linssit ja näin, mutta kun se ei ole sitten niin mukavaa enää, se menee niin semmoiseksi hankalaksi, varsinkin jos lähdet erälle. Niin, varsinkin jos eräreissuus, kun sit sä kannat sitä kameraa, niin sä oot koko ajan niinku aktiivisesti kuvaamassa, tai silleen niinku sä oot semmoisessa niinku kuvaajamoodissa siinä tavallaan koko ajan. Niinku, ei tule tehtyä sitä, mitä menit tekemään. Sille, sä et, niinku, se on kauhean työlästä. Sä et kuvaa, mitä sä teet, vaan sä niinku, keksit tekemistä, mitä sä kuvaat. tai siis, että, taltiot siinä sivussa sen sijaan, että meet vaan kuvaamaan. Mm. Se on niin kuin ehkä, mitä ihmiset nykyään arvostaa myös ehkä enemmän, että se kamera on vaan siinä sivusta seuraajana. Siksi kaikki nämä erävideot monilla vähän pienemmillä kanavilla, mitä on tullut katsottua välillä, niin kuin Eetun Veljyssä ja tämmöisiä kanavia, ne on aika kivoja, kun ne kamerat vaan on. Ne ei ehkä ressaa sitä. Ainoa, mikä mua ressaa, on se, että ne laittaa sen kameran ja kävelee sen edestä. Että se on tosi suunnitelmallista, mutta muuten niin ne ottaa sen aika perus setupin. Niillä on varmaan joku pieni järkkäri ja siinä on mikki ja tätsit. Joo, niin siis, se pitäisikin tehdä. Joo, niin pitäisi. Se just, että ei voi ottaa oikeasti montaa linssiä mukaan. Tai sitten jos on joku kaveri kuvaamassa, niin se on niinku sit taas eri asia tavallaan, että sä voit touhuta ja sulla on kuvaaja, mutta sitten se on taas sit budjetti ja niin muu kysymys. Joo, siis kyllähän niinku ihan niinku ihanne tilanne olisi se, että itselläkin olisi vaikka varaa maksaa jollekin työntekijälle, jonka kanssa tekisi juttuja, mutta kun ei vaan niinku oikein ole. Sepä se on taloudellinen riski. Ja siis silleen niinku se, mä oon sitäkin myös pohtinut paljon, että jos vaikka säästäisi ihan hirveästi ja tietäisi, että hei, nyt ensi vuonna mulla on joku koko vuoden kestävä diili, niin se, että sijoittaisi työntekijään, niin maksaisiko se itsensä takaisin? Se on aika iso raha pistää. Mm.
Kyllä. Vaikka... Mutta ei sille kauhean epätodennäköinen. Niin. Nyt ollaan aika lähellä. No niin. 10 minuuttia. Paasattiin. No niin. Loppuu se paasaaminen. Joo. Stop paas. Stop the baas. Stop the baas. Kysymys tähän ei ollut, me vaan nyt rupateltiin aiheesta, mutta se on... Mä en osannut jäsennellä sitä, mutta joo. Mä ehkä vähän sain tästä irti. Tavallaan niin kuin... Kiteytys. Nyt on ehkä tällä hetkellä se tilanne, että on kiva tehdä välillä tuommoisia siistejä juttuja. Esimerkiksi eeppinen roadtrip on meillä semmoinen, mikä on iso panostus. Sitten taas voi tehdä kaikkea muuta siinä, mutta vinkkinä kaikille, että tehkää semmoisia juttuja, mitkä itseä kiinnostaa. Mä tykkään just sen takia, kun mä teen enemmän muille videoita kuin itselleni. Niin tykkään siitä, että tavallaan sit kun tekee muille, niin se on semmoista suunnitellumpaa tai jotenkin. Esimerkiksi meidän reissuvideo, mitä ollaan tehty, niin mehän tosi tarkkaan, tai en tosi tarkkaan, mutta yleensä me mietitään, että me kuvataan tämä juttu tänne kanavalle ja tämä juttu tänne kanavalle. Sitten meillä jää myös vähän vapaa-aikaa ehkä jossain reissussa jonkin päivä, että kukaan ei kuvaa mitään. Se on jotenkin mun mielestä kiva, kun sitten taas kun kuvaa vaikka omaa jotain maideita tai maiviikkiä, niin sä oot koko ajan vähän silleen herkkänä silleen, että pitäisikö tämä kuvata. Niin jotenkin haluaisin itse päästä siihen, että mä mietin etukäteen vaikka just sellainen, mikä video tahansa, niin mitä siihen tulee, niin sitten kuvaa vaan ne jutut. Kyllä. Sitten ei tarvitse stressata sitä. Okei. Okay. Kuka? Mä voin sanoa. Okei, Villellä on nyt aihe. Puhutaan, Ville on paikalla tänään. Kyllä, puhutaan, haluaisin puhua digitaalisista omistuksista. Kuinka iso digitaalinen omaisuus teillä on? Mitä omistatte digitaalisesti? Ja sitten tähän myöskin chatissa jengi halusi kysyä meidän mielipidettä mikrotransaktioista. Eli niin kuin pelit esimerkiksi. Pelien sisäisistä ostoista. Joo. Mitä omistatte digitaalisesti? Mä just mietin. Aika paljon kaikkea. Pelejä suurimmaksi osaksi. Pelejä. Mulla on ihan helkkarin monta peliä Steamissä. Steamissä ja mä ostan nykyään pleikkarillekin kaiken digitaalisena. Sama. Konsoleille. Se on helppoa. Ei tarvii asentaa levyä asemaan ja muuta. Se on niin kivaa. Moni ei arvosta ehkä sitä. Ja moni on silleen, mitäs sit kun ne hävii vaan kaikki? Ne jotenkin tykkää ihmistä ajatella silleen, että on joku fyysinen asia, mistä ei voi päästä kukaan muu irti kuin sinä itse. Tai se oma puoliso, joka heittää sen roskiin, kun sitä ärsyttää, että se lojuu jossain pöydällä. Tai äiti tai iskä. Mutta niinku, mua ei jaksa kiinnostaa enää ne, vaan mä tykkään omistaa digitaalisesti paljon asioita. Yhtä lailla ne fyysiset voi niinku hävitä. Totta. Niin. Tehkää backupit. Niin, totta. Levykuva talteen siitä levyltä vielä itselle. Niin, mulle ei kuultu mieleen mitään, mutta kun noi pelit. Tai omistama varastotilaa digitaalista. Sekin on, eikö sekin ole omistavista? Niin, palvelintilaa. Sama itse asiassa. Just joku niin kuin Drivessä. En mä tiedä, onko se vähän niin kuin vuokraamista. Että mä maksan kuukausimaksua Google Drive-tilasta. Se on vähän sama kuin sulla olisi joku pelikan varasto tai jossain. Niin, kyllä. Mullakin on Drive, se maksaa 100 € vuodessa. Se 2 €? Joo, siinä olisiko jopa enemmänkin. Okei, okay. Mulla on 2. Mä en muista vain samaa. 2 € mullakin on. Sitten on kaikkia muita, niin kuin, no, mä en tiedä, onko se nyt varsinaisesti omistamista, mutta voidaan puhua noistakin. Niin, toi on vähän niin kuin vuokrajuttu. Niin. Se menee sitten taas Netflix ja striimipalvelut, niin. Menee samaa sitten. Yleensä mulla on niin kuin kerralla ehkä, mulla on aina Spotify. Se mulla on, vaikka mä legit hirveästi kuuntelen nykyään musiikkia. Ei kyllä, Spotify. Ei tule kuunneltu. Tulee kuunneltu enemmän just äänikirjoja tai podcasteja YouTubesta. Jotenkin se musiikin valkkaaminen on jotenkin liian työlästä. Tuntuu, että ei sieltä löydy hyvää musaa. Tai en mä tiedä. Sitten niin kun just noita pelejä on niin hemmetin paljon. Ja sitten niin kun, mitäs ne pelin sisäiset ostot? Kumpi on pahempi tai parempi? Maksat 10 pelistä. Ei tarvii ikinä ostaa välttämättä mitään, vaan se on täysin vapaaehtoista. Vai se, että sulla on ilmainen peli, mutta sit sä ostat siellä niitä jotain lisäreitä, lisää tekemistä sinne. Fortnite on aika hyvä esimerkki ilmainen, mutta sitten Battle Pass maksaa, millä saa vähän enemmän tekemistä. Mutta peli pyörii täysin ilman. Ootteko te ostanut niitä Battle Passeja? Mä astin muutaman kerran silloin aikoinaan, kun se oli tosi suosittu ja mä pelasin sitä vähän vielä. Oli kiva, että oli jotain tekemistä siellä, tavallaan tehtäviä, tavoitteita, mitä saavuttaa. Joo, siis se oli ihan kivaa semmoista lisäjuttua siihen. Mä oon itse muistaakseni sen, mä pelaan itse niin kuin vieläkin aika aktiivisesti sitä, että mä oon kerran tai kaksi sen niin kuin ostanut rahalla. Ja sitten kun on saanut kerättyä siinä pelissä lisää sitä rahaa, sitä pelin sisäistä rahaa, niin sitten on saanut sillä ostettua taas sen aina uudestaan. Että siihen ei ole tarvinnut hirveästi laittaa rahaa.
Mutta siis se on kiva, että se on just tommoinen lisäjuttu, mistä ei oikeasti mitään hyötyä, kun sitten taas, en mä tiedä, onko joissain peleissä niin kuin oikeasti semmoisia pay to win -juttuja. Niin oho. Se on mun mielestä tosi, niin kuin, se on epäreilua. Monet mobiilipelit on sellaisia. Pay to win, joo. Niin eli sä pystyt ostamaan jotain power-uppeja. Niin. Ja sitten sä niin kuin voitat sillä ja pääset niin kuin ihan super kehittyy paljon nopeammin. Niin, kehittyy nopeammin, pääset super paljon nopeammin niin kuin eteenpäin. Raid Shadow Legends. Se on pay to win -peli. Ja sitten Candy Crushit ja näinkin on periaatteessa pay to win. Sä pääset huomattavasti nopeammin läpi, jos sä ostat itsellesi lisäsiirtoja ja niitä kaikkia. Tuommoiset pelit tuputtaa sitä koko ajan. Se on enemmän ehkä niin kuin noin mikromaksut on kännykkäpelien maailmassa tällä hetkellä. Ihmiset on niin kuin saman tien barrikaadella. Gamerit on pahimpia noissa, jos joku peli on semmoinen. Moni aina haukkuu EA:ta, kun niillä on paljon mikromaksuja niissä peleissä. Sehän oli varmaan EA:lta pahin, se uusin Star Wars. Joo, siellähän oli niitä hahmoja lukittu aika paljonkin. Joo. Esimerkiksi, oliko se nyt Darth Vader vai mikä siellä oli. Ja se oli jotenkin ihan superhyvä vielä. Mm, totta kai se pitää saada. Ja siinä oli joku, sulla meni monta kuukautta, että sä pelasit sen läpi. Versus se, että sä ostat sen. Se on niin kuin ihan järjetöntä. Toi on siis, siinä on tosi selkeä, tai siinä on fine line, missä vaiheessa mennään niin kuin yli ja milloin se on niin kuin ei ok ja milloin se on ok. Et lootboxit, moni ärsyttää ne, en mä tiedä, ei niitä on pakko ostaa, ne ei vaikuta siihen peliin mitenkään, se on täysin ekstraa. CS:ssä tullut avattua parit lootboxit, Fortniteissa voi ostaa skinejä auki ja näin, että mä en ymmärrä siitä porua siinä. Se on jännä just niin kuin Steamissä, etenkin niin kuin CSGO on varmaan menestynein noiden lootboxien niin kuin osalta. Joo, se ei ole Overwatch niin, varmaan. Niin, ja niin kuin CS, niin just ne niin kuin skinit, niin kuin niitä voit myydä niitä oikeasti ja niin kuin saada siitä rahaa. Mikä on sun kallein puukko? Tällä hetkellä vai? Niin. En tiedä, ehkä 600-700 euroa varmaan. Mun Marble Fade M9, ketä kiinnostaa, mutta siis, tai sille ei tiedä mikä se on, mutta se on jännä se business. Niitä voi myydäkin ulos, sitten on pelejä, missä niitä ei voi myydä mitenkään, eikä vaihtaa mitenkään pois. En tiedä. Toki on, että aika monilla on hävinnyt accountit, niitä on skämmätty vaikka CSGOssa niitä skineen. Just eräällä ystävättäreltä niin on 10 000 euroa hävinnyt sieltä. Apua. Kun se häksättiin jotenkin, se, hän ei tiedä edes miten. Kauheita. Semmoinen juttu tuli mieleen tuosta pelin sisäisistä ostoista, että esimerkiksi Fortniteissa, en muista peleistä nyt ihan hirveästi tiedä, mutta Fortniteissa pystyy niin kuin tukemaan niin kuin sisällön tuottajia ostamalla jollain niin kuin tämmöisellä creator koodilla jotain sieltä. Totta. Niin se on mun mielestä aika kiva. Se on kiva, mutta siinä oli siinäkin semmoinen niin kuin kontroversy, mikä se on suomeksi. Siis, että siitä tuli vähän semmoinen paskamyrsky, kun ne ei ole niin kuin automaattisesti, nehän on vaan niin kuin Fortnitekin vaan varastanut niitä tansseja. No, Backpack Kid, sen se tanssi, se hemmetin flossaus. Sehän haastaa Fortnitein oikeuteen. Niin miksei siellä ollut jo saman tien se niin kuin creator-koodi, että siitä menisi niin kuin sit osa sille saman tien. Aika harva muistaa välttämättä käyttää niitä. Mutta siis tämä creator-koodi ei nyt ole niistä, joista ne on tehty ne tanssit, vaan jos mä nyt tubettajana jaan mun, niin sä ostat jotain sillä mun koodilla, niin mä saan sen rahana takaisin itselleni. Mielenkiintoista. Tai niinä V-bukseina vissinkin. Joo, siis vissiin niin kuin just striimaajat ja tubettajat, jotka sitä niin kuin striimaat Fortnitein pelaamista, niin siellä, koko ajan niin siellä lukee. Mainostat sitä sun koodia siellä, että ostat tällä joku skin. Se on vähän niin kuin affikoodi ehkä, affiliate-koodi. Mutta sitten joo, toi myös on sitten taas toinen asia, että miksi en saanut mitään siitä. Se Carlson Dance siitä Belairin prinssistä, sekin oli aika pissed off siitä ja näin, niin en tiedä sitten. Mutta takas siihen ihan alkuperäiseen. Onko teillä digi-omaisuutta? Pelit on mulla lähinnä. Onko teillä musiikkia? Mulla on jonkun verran musiikkia, en siis muutamia tai albumeita on ostanut jostain iTunesista ja leffoja myös. Niin itse asiassa mullakin jotain albumia, niin kuin ennen Spotify-aikaa ostanut jotain. Ja hei, noi kaikki luttipäkit sun muut tommoista, mitä voi ostaa, kaikki noi templatet tuolta. Itse asiassa niin, työasioita on paljon, presettejä ja niin, plugareita. Ja plugarit ja kaikki noi. Joo, niitä on tullut kyllä itsekin ostettua. Ohjelmatkin on tilauksella nykyään, mutta on jotain ohjelmia, mitä ostanut.
Niin. Kyllä niin kuin sitä loppujen lopuksi on varmaan oikeasti aika paljon. Mutta ei kyllä sille niin kuin siviilielämässä kyllä hirveä. Niin kuin, noin liittyy töihin kaikki, noin omat ostokset. Niin, pelit on ainoa tolleen niin kuin aina siviiliasia. Joku mainitsi kryptot. Joo, no niitä vähän sivuttiin yhdessä toisessa jaksossa, ja meillä nyt ei varmaan kenelläkään ole niitä. Paitsi Eetulla oli jotain, minkä ja satoja Matel. Miljoonia, mitä ei muista enää salasana. Jep, lompakko hävinnyt, ja Matel oli jotain, sitä höpö, minkä arvo oli hävinnyt. Mutta joo, siis noi pelit, siihen nyt vielä silleen tiivistettynä, niin just CSGOssa mun mielestä se ei vaikuta yhtään ne maksut siihen pelin pelaamiseen. Mm-hmm. Fortniteissakaan ei varmaan, nekin on varmaan kaikki kosmeettisia. Juu. Sitten se on vähän ehkä eri asia just Apex Legendsissäkin. No siinä kyllä pystyy pelaamalla varmaan aika nopeasti saamaan ne niin kun, tyypit siihen, niitä eri hahmoja. Se on niin kun, aika iso osa kuitenkin sitä peliä. Totta, siinä se on joo. Mut siinäkin, time is up, guys. No, joo, siinä on niitä heroja, totta. Tai niitä. Tämähän se loppuu vielä. Mutta ei ole omaisuutta, meillä on vaan palveluja, mitä me maksetaan. Joo, diginä. Totta. Mä oon ostanut niin kun niitä jotain efektejä aika paljon. Ja ääniefektejä vaikka joskus ostanut. Mm. No itsellä on tuommoisetkin kanssa just joku niin kun musiikki- ja äänikirjasto, niin ne on kanssa niin kun periaatteessa vuosimaksulla. Vähän niin kuin myös editointiohjelmat. Kyllä. Kaikki on tuommoista niin kun vuokratyyppistä. Tietoturvat, salasanaohjelmat. Niin, totta. No, joo. Onhan tota. Onhan sitä. Sekin on niinku palvelu, se ei ole niinku. Niin, se on vuokra ehkä enemmän. Niin. Mutta ollaan me aika riippuvaisia tommosista. Se on hyvä käydä läpi, mitä kuukaudessa menee kaikkeen silleen automaattisella maksulla. Just nämä suoratoistopalvelut ja muut. Mm. Aika isot summat, siinä tulee Twitch-subaukset ja jopa YouTubessa voi olla tilannut jonkun rahalla ja näin poispäin. Ja Patreonit, yms, niin onhan noita kuukausikuluja aika paljon. On. Mietitään, että mihin rahat nyt menee. Niin ne vaan menee. Niin ne vaan menee. Uhuh. Okei, okay. Next. Sieltä puolelta. Mä voin ottaa. Vahalut sä ensin. Anna se mennä. Okei. Täällä on nyt mun, minkä mä oon laittanut ylöskin. Nyt tää on tää iänikuinen kysymys. Jessikin on tehnyt tän ympärille melkein oman podcastin, mutta kuitenkin, mitä tekisitte, jos just nyt tulisi tilille joku ihan jättipotti rahaa vaikka lotosta. Puhutaan vaikka nyt, mä oon heittänyt ylös 20 miljoonaa euroa. Tai 15 meidän miljoonaa. Pori oli vähän eri, se oli, että mitä tekisit miljoonasta. Totta, mutta vähän samaa tematiikkaa. Kyllä. Mutta siis niin, mihin niinku ihan ekana on, niinku realistisesti. Kaikkihan sitä aina haaveilee, ihmiset lottoo vaan sen takia, että ne haaveilee siitä, että voi tehdä jotain hullua. Voi matkustella, ostaa auton ja kämpi, mutta mihin ihan realistisesti menisi nyt rahaa ja silleen niinku ihan tylsästi ajateltuna, koska totuushan on se, että mä nyt vastaan samalla itse tähän ensin, että mä varmaan istuisin niiden rahojen päällä ensimmäiset puoli vuotta ja miettisin oikeasti. Eka tulisi ne kaikki villeimmät ideat, että mä haluaisin tota ja tota, että mä saan nyt ihan kaiken, mitä mä haluan. Mutta aika äkkiä loppuu se listakin, että mitä sä oikeasti haluat. Ja sitten sen jälkeen sä mietit, että mitä mä näistä tarviin. Kovin monta asiaa ei loppujen lopuksi tarvitse. Etkö maksaisi velkoja ensin niin pois? Et sillä. No, vai oottaisitko senkin? No kyllä mä varmaan velat. Okei, joo. Heti sen. Mutta onko sekään fiksua tavallaan? Olisi se varmasti. Kyllä mä uskon, ei mulla mitään niinku miljoonien velkoja ole. Et nyt niin, menisi niinku niin pennosia. Kannattaako ne niinku siinä suunnitelmassa? Kyllä ne varmaan kannattaisi eka maksaa alta pois. Sitten sä olisi täysin vapaa, irtautunut pankin ja kapitalismin kahleista. Vaan sitten sä voisit niinku miettiä, että mitä sä tekisit. Niin mä oon siis itse aina välillä haaveilen. Aina kun tulee uutisia, että joku voittaa jostain Suomessa joku Eurojackpotin, niin tulee aina semmoinen, mitä jos mä saisin? Niin mä varmaan istuisin puoli vuotta niiden päällä, antaisin kaikkien typerien ideoiden tulla ja sekoisin itsekseni ja miettisin, että mä en tee näistä mitään. Ja sitten sen jälkeen mä varmaan menisin pankkiin ja kysyisin, että missä kasvaa parhaiten korkoa. No niin. Mäkin menisin niin kuin ammattilaisen puheille niin. Niin kuin sen sijoitus sitten mielessä, että tavallaan saa sen rahan tekemään rahaa, että olisi tavallaan turvattu tulevaisuus ainakin itsellä. 20 miljoonaakin on semmoinen summa, että sillä niin kuin oikeasti pystyy sitten jo niin kuin kikkailemaan, että sä pystyt niillä pelkillä koroilla niin kuin elämään. Mutta mitä jos sä voitatkin jossain Kenossa 200 tonnia? Se on helppo tuhlata. Se on helppo tuhlata. Sä ostit sen asunnon. Niin, sit se onkin mennyt. Sitten se on siinä. Se ei ole semmoinen summa, että nyt mä lopetan mun päivätyöt. Joo, ei todellakaan. Koska se on periaatteessa, no, se on muutaman vuoden. Niin se on semmoinen lifehacki. Se on semmoinen lifehacki. Niin. Niin
se on just semmoinen, mutta ei hemmetti. Tekeekö raha onnelliseksi? Elon Musk just myi sen talot. hän ei halua omistaa mitään, se on taakka. Kyllä mäkin varmaan tulee odottaa, siis maksaisin velat pienet mitä on ja sitten odottaisin. Menisin ammattilaisen puheelle. Mm. Kyllä mä ostasin asunnon. Joo, mäkin ostasin asunnon. Tai talon tai kodin. Kans menisin just ammattilaisen puheelle, mutta mä tekisin sille, että mä jotenkin tekisin semmoisen suunnitelman, että okei, nyt mä teen semmoisen suunnitelman, että mä voin koko loppuelämän elää silleen mukavasti just jotenkin sijoitusten ja korkokikkailuiden kanssa. Sitten mä kyllä perustaisin jonkun hölmön projektin, semmoisen niin kuin passion projektin, joku toimisto. Joku tommonen. Ja kyllä mä autoja ostaisin. No joo, ehkä auton ostaisin ja just talon. Mulla olisi varmaan ekana se, että mä ostaisin jonkun kämpän, joka on helppo myöhemmin laittaa vuokralle. Et pääsee heti niin kuin muuttamaan pois vuokralta ja saa niin kuin ne semmoiset jatkuvat kulut heti niin kuin minimiin. Ja sitten just maksaisin opintolainan heti pois. Se on niin kuin niin pieni korkosta lainaa, mutta silti mä haluaisin maksaa sen ihan heti pois, jos mulla nyt olisi joku 20 miljoonaa tilillä. Maksaisin sen kerralla. Ja sitten just niin kun mä haluaisin tehdä jotain tosi niin kun siistejä tuotantoja. Silleen, että mä maksan ne niin kun itse. Joo. Ja sitten mä haluaisin kyllä myös tehdä niillä niin kun bisnestä ja rahaa. Mä haluaisin niin kun rahoittaa. Tai siis silleen se olisi kiva, niin kun, että sulle tuotaisi niin kun niitä ideoita ja sitten niin kun vähän silleen yleisenä rahastona toimisi. Joo. Mulla on sitten tämmöinen hyvä idea. Okei, hyvä tietää, että jos Jesse voittaa, niin mulla oli joskus haaveilla, että mä perustaisin siis tämän, jos voittaisi tälleen Lotossa, niin perustaisin tämän siis kalustovuokraamon. Että voi sitten ostaa kaikki hilavitkuttimet sinne ja peilellä niiden kanssa niin paljon kuin haluaa. Tutuille vähän halvemmalla niinku antaa niitä käyttöön ja sitten niinku johonkin isompiin tuotantoihin ottaa niistä ne massat. Joo. Mäkin palkkaisin siihen vielä sitten jonkun, joka tekisi mulle niitä videoita. Joo, siis olisi oikeasti kiva niin kuin palkata joku. Silleen niin kuin olemaan sun kaveri. Varmaan tulisi kavereen. Niin, tulisi vahvasti. Silleen tiedätkö, että mekin voitaisiin nyt tehdä jotain eeppisiä roadrippeja täällä niin kuin monta vuodessa ja palkataan siihen tyyppejä, joiden kanssa haluaisi tehdä töitä. Kuinka vähän nopeasti se selviäisi niin kuin lähimmälle ystävälle, että sulla on joku 20 miltsiä? Siis se on myös yksi, mitä mä oon miettinyt, että jos nyt näin tubettajana lottoisi ja sitten voittaisi oikeasti vaikka miljoonankin. Se on jo niin iso, se on oikeasti aika paljon rahaa. Kyllähän se on helppo tuhlata, mutta kyllä se varmasti näkyisi jotenkin. Jos mä nyt ostaisin äkkiä vaikka jonkun 500 000 euron talon jostain ja mulla olisi uusi auto, niin miten sä niinku salaat ton tubettajana esimerkiksi tai sisällön tuottajana, kun se varmasti näkyisi aika helposti ja ihan tajuamattaisikin siinä, mitä sä teet. Mua pelottaisi ihan vaan se, miten just joku lähipiiri suhtautuu tavallaan. Niin ja kenelle ylipäätään siitä niin kuin kertoisi, kuinka laajasti. Niin. Se tulee ilmi tavallaan, jos sä alat käyttää sitä niin, rahaa heti. Niin tulee. Niin. Sitä haluaisi maksaa vaikka nyt sitten vanhempia jotain lainoja kans pois. No sillehän. Niin se voi, raha oikeasti, se pilaa aika monia niin kuin perhesuhteet ja suhteet ja näin, niin sitten varmaan ehkä pelkäisi sitäkin. Ja siis semmoiset pienemmätkin summat, niin kuin perinnet sun muut, niin kyllä siinä saattaa mennä perhesuhteet. Mm. Te ette nyt silleen käy töissä, mutta kävisikö Matias niin kuin vielä päivätöissä? Pystyy rouluun. Lopeta, et kävis. Jos mulla olisi 20 miljoonaa tilillä, niin en varmasti kävisi. Mutta mä haluaisin tehdä siis silti samoja juttuja, mitä mä teen nyt, mutta just silleen, että me voitaisiin tehdä vaikka just YouTubeen sisältöä. Kyllä. Ja palkata niitä ihmisiä, jotka haluaa tehdä YouTubeen sisältöä. Ja niin kuin sillä tavalla työllistää sitten muita. Kyllä mä haluaisin jollain työkeikoilla käydä niin mun lempparikeikoilla, niin kuin noin livekeikoilla tuommoisilla tekemässä niitä. Joo, siis on niitäkin hommia, mitä niin kuin oikeasti haluaa tehdä, mutta sitten sitten jos tavallaan mitään väliä, että maksetaanko niistä. Niin. Kun niillä keikoilla meillä ei muutenkaan ole väliä, että maksetaanko niistä, niin niillä käy. Vielä tällainen loppukevennys tähän aiheeseen, mikä meidän aika on, mutta mikä olisi sellainen yksittäinen hölmö asia, mihin ehkä sitten kun on, se yli, on kaikki fiksut rahat käytetty, niin se on sellainen tosi hölmö yksi ostos. Mä astasin jonkun elokuvakamera. Ja sitten
Mutta onko se hölmö ostos? No ei se ole silleen, mutta kun, no, mikä olisi hölmö? Ehkä jonkun hienon kellon. Oho. En mä tiedä. Niin. Ja ehkä jotain tommoista hienoa vaatetta, mikä maksaa liian paljon. Mitä mä en ikinä muuten ostaisi. Mä ostaisin varmaan kesäauton. No joo. Se on hölmö ostos mun mielestä, jos se voit ajaa sitä vaan kesällä. Ja mä tarvitaan niin. Siis tällä just jotain vaikka hienoa avoautoa tai jotain. Mäkin ostaisin jonkun vanhan jenkin. Mutta sitten mä tekin semmoisen muutossarjan, että mä muuttaisin sen täysin sähköiseksi. Ilman, että sitä näkee niinku mitenkään ulkopuolella. Toki kun sillä ajaa, niin se kuulostaa, tai ei kuulosta miltään, mutta... No ei vitsi. Kyllä mä jonkun kunnon man cavein tekisin myös. Mm. Niin kuin sinne oman talon, niin, oman talon yhteyteen. Joo. Mistä se olisi vaikka just joku hieno arkane. Leffateatteri. Leffateatteri. Semmoinen olisi siisti. No itse varmaan, no en mä tiedä, onko sekään niin tyhmä ostos, mutta joku semmoinen huvila jostain niin kuin maasta, missä käyt oikeasti kerran vuodessa silleen kahden viikon lomalla. Niin. Siitä voisi sitten vuokrata muina aikoina tai antaa silleen kavereille. Saispa jonkun tommosen. Niin, palkkaisi jonkun paikallisen, niin pitäisi sitä Airbnbnä. Ai saakeli. Niin. Pääsispä jonkun. Toi oli aika siis hyvä. Miami Beachillä joku pikku lukaali. Siellä kattelin, kun siellä on palmuja ja lämmin aina. Olisi kyllä niin mukava olla jossain ulkomailla ylipäätään niin kuin talvet. Ois. Joo, ei kyllä olisi Suomessa. Tekisi kyllä hyvää. Itse olisi varmaan paljon mukavampi olla. Kävisi vaan joskus jouluna täällä, ehkä. Niin, kyllä joulu pitää olla täällä. No joulu, joo, mutta ei täällä ollut nytkään mikään niin kuin hieno talvi. Ei, ei niin, nyt se luistaa talvi. Niin, no joo. Kyllä se olisi Lapissakin yksi kämppä. Kyllä tulisi oikeasti varmaan hankittua joku kämppä jostain lämpimästä paikasta. Sen ei tarvitsisi olla kauhean kallis, vaan niin kuin iso, vaan että siellä on paikka, mihin mennä. Mm. Sitten saisi syyn mennä useammin ja olisi rahaakin mennä. Olisikohan, paljonkohan maksaisi sellainen... Niin, ihanaa, että te pohditte näitä teidän tulevaisuuden sijoituksia. Onko sulla joku hölmöostos siellä? Hölmöostos. No, mä aloin miettiä tässä, kun te puhuitte, niin mä, siis mulla on ollut ihan skidistassa semmoinen kauhea tsygoosi. Mä en tiedä, muistatteko semmoinen ohjelman kuin Koira kuiskaaja, semmoinen Cesar Milan. Cesar Milan. Niin mä haluaisin semmoisen jumalattoman huvila mestan, missä mä vaan asuisin ja mulla olisi miljoona koiraa, ja sitten mulla olisi semmoisia työntekijöitä, jotka auttaisi, mä pitää niistä koirista huolta. Tiger King. Niin, Tiger King. Michael King. Mä haluan olla niinku Tiger King, mutta mä haluan olla niinku Dog King vaan silleen. Että mulla on vaan joku 50 koiraa siellä, jos mä vaan hengään niitten kanssa. Mutta joo, aihetta vaihtoon. Okei, okay. Aura Moon, last. Mun on pakko sanoa, että mun oli pakko ottaa toi, niinku, toi sama aihe, mikä sulla oli niinku, tähän loppukevennykseksi. Nyt kun se meni jo, niin mä nyt otan täältä toisen täältä. Mullakin oli itse asiassa toi sama aihe mun omassa pankissa. Tää oli joku tällainen... Great Minds. Mutta täällä unelmoi rahasta. Niin. Tää nyt vähän sivuaa ehkä jotain, mitä tässä ollaan monessakin jaksossa puhuttu, mutta nyt kun Jesse Brown on täällä tällä toisella puolella pöytää, niin haluaisin ottaa tämmöisen aiheen kuin media-alan hyvät ja huonot puolet ja sitten freelancer-työ kautta vakituinen työ. Minkälaisia ajatuksia on tästä aiheesta. Haluatko tarkentaa tätä ensimmäistä osiota tässä? Media-alan hyvät ja huonot puolet. Se oli tullut aihe-ehdotuksen meille. Varmaan ylitarjonta niin kuin osaajista, tekijöistä on huono puoli. Niin mä en tiedä nykyään, miten toi menee tuo koulutussuhde. Muistan itse silloin, kun oli media-assarikoulussa 2007 aloitin, niin oli puhe siitä, että kun oli liikaa media, että koulutettiin liikaa media-assistentteja. Sitten kun mä itsekin valmistui, niin oli ihan ylitarjonta media-assareille, mitkä on muutenkin ihan turhia. Niin terveiset. Siinä roikkuvat terveiset. Turhia. Mitäs nyt kerrot? Nähdään tiekkäri jossa. Eikö niitä koulutetaan liikaa? Ei riitä niin kuin... Niin. Siinä oli joku semmoinen juttu, tämä saattaa olla täys vale, mutta huhu oli, että valtio tuki kouluja, mitkä aloitti media-assari-linjan. Ja sitten kaikki amikset perusti media-assari-linjan ja yhtäkkiä niitä olikin sieltä, että oho, näitä on liikaa. Mm. Pakko sanoa tuohon semmoinen juttu, kun itsekin on media-assarin koulutuksen käynyt. Niin, shots fired. Niin, siitä, sieltä kyllä siis näki oikeasti, ei nyt millään pahalla niin kuin kellekään, mutta näki aika selkeästi, että noin 90% siitä luokasta oli siellä vaan käymässä koulua, suorittamassa jotain tutkintoa itselleen, eivätkä ole päivääkään. Sen jälkeen tehnyt niitä töitä. Sama kokemus niin Heinolasta. Mä sanon myös samaa, koska itsekin valmistuin media-assistentiksi ja ihan samat kokemukset oli kyllä. No, tosi moni luokkalainen lähti heti ensimmäisen vuoden jälkeen vaan tuun sieltä ja vaihto alaa, mutta itse selvisin koko ajan. Kävi loppuun asti sen koulun. Aika harva lopetti.
jätti kesken Media-assariin, mutta kyllä sä huomasit, että niinku kävi vain just jotain koulua käydäkseen koulua, ja sitten ne, ketä oikeasti kiinnosti, se ala, että ne sitten myös lähti jatko-opiskelemaan tai meni suoraan töihin sen jälkeen tai jotain. Komppaan tätä kyllä. Kyllä huomasin itsekin koulussa tuon. Mutta medianomi. Medianomikin, sielläkin kyllä oli. Kyllä sielläkin oli, joo. Ja siis ei siinä ole mitään pahaa, jos sieltä nyt lähtee menemään, jos se oikeasti tunnu siltä, mutta moni haluaisi päästä oikeasti intohimosta, ja sitten ei välttämättä pääse, joten älkää hakeeko vaan, että pitää hakea johonkin. Se on XP waste, menee elämä hukkaan oikeasti, tuhlaatte aika kauan aikaa ja vaivaa siihen, että käytte kouluun, mitä ette ehkä oikeasti haluaisi käydä. Meillä oli paljon tyyppejä, tykkään ottaa IRC-galleriaan kuvia. Joo, niin, toi voi olla semmoinen aika helppo koulutus niin kuin päästä sisään, kun taas vertaa sitten johonkin, miten mihin muualle mennään toisella asteella. Mutta siis vaikka nyt yliopistoon, et sä hae mihinkään kauppikseen läpällä. Minkälainen pääsykoe sulla oli? Oliko sulla Media-assari? Joo, siellä tehtiin jotain, niin kuin piirrettiin jotain sarjakuvia ja kirjoitettiin joku tarina muistaakseni. Joo, meillä oli myös samankaltaista. Meidän piti tehdä päähine, mikä kuvastaa itseään. Joo. Se piti tuoda sinne pääsykokeeseen. Ai se piti tuoda sinne? Siis fyysinen päähine piti tehdä. Okei. Sä teet ton puuhatun sitten. Joo. No aika hyvin kyllä on sitten oli silleen, että hei, tästä tulee tulevaisuuden leikkaaja. Kyllä. Mutta toki on niin ympäripyöreä ala tavallaan, että sua voi kiinnostaa se, että piirrät vaikka jotain. Silleen visuaalisuus ja silleen grafiikka. Ja sitten jollain voi olla, että se leikkaus tai radiotyö tai toimittajuus tai jotain. Se on niin tuommoista. Siksi siellä se on varmaan, kun se on niin laaja ja sitten se perustettiin tuonne ties minne ja opettajat oli vaan sitten, että ai nyt tänne tuli tämmöinen linja, no mä rupean opettaa tätä ja sitten niillä todennäköisesti ei välttämättä ollut hirveästi edes tietoutta ja siksi se opetuksen taso on niin erilaista. On tullut hyvin mielenkiintoisia yhteydenottoja ympäri Suomen, että pääsisikö työharjoitteluun, niin sitten katsoo niitä työnäytteitä, niin on vähän silleen, aa okei, miten sulla on niin erilainen se taso, tai niinku, ei mitenkään silleen haukkuen, mutta tosi erilaista jälkeen kuin mitä jollain muulla. Ammattikorkeissa se sitten niinku tasoittuu, että niissä on tuttua niinku. Siellä niinku erottuu jyvät pakanista. Joku on käynyt ammattikorkein, niin tietää ehkä sen tason, mikä sieltä on sitten tulossa. Niin selkeästi niin kuin esimerkiksi vaikka yliopistossakin on taas tällä alalla tosi paljon niin kuin semmoinen tarkempi seula siinä, että sinne ei oteta 20 tyyppiä, vaan esimerkiksi munkin alalle on otettu 2 tyyppiä per vuosi. Et siinä sitten muistatko taas niin kuin koulutetaan niitä oikeasti tekijöitä, jotka pääsee hommaan. Suuntaus, se oli varmaan 10. Niin, siis tavallaan 10. 50 pääsi sisään about. Mut sitten siinä oli 5 eri siinä oli, niinku, oli kuvaaminen, tuottaminen, leikkaus, käsikirjoittaminen. Valot. Onko se vähän kuva sama? Niin valo ja kuva oli samassa. Ei, kuvaus ja ohjaus oli samassa. Sanoitko se tuottaminen? Joo, tuottaminen. No, sulla oli varmaan vähän vielä eri kuin mulla. No joo. Ville oli mun tutori siis. Joo. Mikael oli sanomassa jotain tää. Joo, mä halusin vaan kysyä teillä, jotka olette käynyt media-alan koulu aiemmin kuin mitä minä, niin oliko teillä ikinä somekoulutusta tai niin kuin someoppimista koulussa? Mun aikaa oli IRC-galleria se some, niin se ei, sitä ei koulutettu. Ei, koska siis mua pyydettiin joku, silloin kun mä pääsin harjoituksesta, jotka ei tiennyt, niin mä kävin mun työssäoppimisen Villellä, niin kuin kävin sen työoppimisjakson täällä. Niin mua pyydettiin sen jälkeen someopettajaksi mun ammattikouluun, mutta en mennyt. Ihan hyvä. Musta tuntuu, että toi on, tulee niin kuin olemaan tulevaisuudessa aika oleellinen juttu, koska esimerkiksi itsekin teen hyvin paljon töitä, jotka liittyy just niin kuin somemainontaan ja tämmöiseen, että pitää ymmärtää se, että miten mainokset toimii YouTubessa ja Facebookissa ja Instagramissa, niin ei silloin, kun mä oon käynyt koulu, niin ei siellä puhuttu mitään mistään. Se on ollut ehkä enemmän semmoinen TV-painotteinen. Ja mäkin aloitin ammattikorkean 2012 ja silloin YouTube oli ihan kirosana koulussa. Juu, kyllä minun videolle siellä nauriskeltiin. Jep. Niin, ihan siistikin ja se on niinku kuitenkin aika niinku lähimenneisyydessä. Että huutista niille. Mut nyt. Takaisin aiheeseen, media-ala yleisesti. Niin pitää olla aika niinku motivoitunut ja semmoinen sinne niinku sille ns perusduunari ainakin hyvin vaikea on päästä tai tuurilla tai jollain sit suhteella pääsee, mutta jos niinku haluaa päästä alalle tekemään töitä niinku niin vakituisesti, niin pitää olla aika motivoitunut. Se vaatii aika paljon enemmän kuin sen, että sä käyt sen media-assistenttikoulun
ja teet sen CV:nä paperille niin. ja pistät siihen kuvas. Ja sitten lähetät sen silleen, että hei, minulla on tämä koulutus, pääsenkö töihin? Ei. Tavallaan se koulutus ei, vaikka se on hyvä olla, niin sitä ei niinku tavallaan, se on sellainen starting point. Se homman nimi on se, että sä teet jonkun maailman mahtavimman niin kuin showreelin ja kokeilet vitsi ihan kaikkea. Niin, että sulla on näyttää ja jotain, mitä tyyppi. Sä osaat. Sä oot hyvä tyyppi, sekin merkkaa aika paljon. Ja ikävä kyllä suhteella niin kuin omakin työelämä pyörii niin kuin 80% tällä hetkellä. Joo. Se, että sä pääsit johonkin hyvään harjoittelupaikkaan, vaikka sieltä nyt koulusta, silleen, ja sitten siellä niin kuin tutustut tyyppeihin ja niin kuin näytät, että sä haluut oppia ja osaat tehdä, niin silleen, kyllä varmasti sitten, kun sä teet niitä keikkoja vähän ympäriinsä, niin sitten se niin kuin lähtee vähän niin kuin joku virus tarttuu, niin ne sitten kysyy, että hei, mites toi tyyppi, että tarvitsi nyt tämmöisen tyypin, niin, yes. On, ja siis on tosi pitkältä ajalta saattaa tulla asioita. Esimerkiksi mä olin ohjannettu JVG:n vappukonserttiin, niin se kontakti, mitä kautta mä sinne pääsin, niin se oli vuodelta 2008. Niin, mä olin silloin ollut sillä tyypillä töissä, mikä järjesti nyt tuota JVG:n konserttiin. Toki tässä väliskin on ollut jotain pikkukeikkoja, mutta tavallaan, että pitkä aika. Onko meillä vielä paljon aikaa? Täällä oli vielä tämä jatkokysymys. Freelancer kautta vakituinen työntekijä. Ei ainakaan pidä varmaan pelätä sitä freelancerin uraa. Siinä on varmaan se vapaus. Ei, mä olin aluksi friikkuna ja sitten mä olin teidän kanssa playillä 2-3 vuotta vakkarina ja nyt taas friikkuna. Ja nyt mä oon taas haaveillut, että mä menisin takaisin vakkariksi jotenkin se. Tämä vähän vaihtelee. Vakituinen duuni on superkiva, kun sit jää enemmän vapaa-aikaa ja tuommoista. Sitten taas mä tykkään. Nyt on ongelma se, kun mun lempikeikat sijoittuu aina kesälle ja kaikki. No niin kuin talvella on vähän semmoista, tehdään vaan, että saa rahaa jostain, friikkukeikkoja, mitä vaan tulee. Ja sitten kesällä on ne parhaat keikat tavallaan. Mä oon freelancerilla sen takia, että mä voin tehdä niitä kesän keikkoja. Niin nyt kun ne on peruttu, niin mä oon ihan sellainen, ei hemmetti, että niin kuin, miksi mä oon freelancer. Juu. Siis no, molemmissahan on, itsekin oon tehnyt sekä friikkuna että vakituisena. Molemmissa vaan on ne hyvät ja huonot puolet. Et välillä on ihan kiva niin kun ehkä silleen vaihtaa, että itsekin haluaisin ehkä jossain vaiheessa taas tehdä friikkuna töitä. Että saa tehdä vähän vapaammin. Mä ehkä itse näkisin sen niin päin, että friikkuna taas on enemmän vapaa-aikaa, kun saa ehkä niin kuin valita niitä työaikoja silleen vapaammin. Niin, mutta sulla on työ vakkarissa sulla on selkeämpi vapaa-aika. Juu, ja siis se, että se on niin kuin just säännöllistä. Ja ei tarvii sitten taas vakkarina stressata sitä niin kuin työtilannetta, mikä taas friikkuna ehkä ainakin itsellä oli silloin vielä silleen, että aina piti olla etsimässä vähän sitä niin kuin seuraavaa hommaa ja että millä mä maksan ensi kuussa vuokran. Niin semmoinen jatkuva stressi on ehkä siinä taas. Sitä pitää oppia sieltä, mutta niin. Siihenkin tottuu. Ihan pikku paussi. Vastaan tähän, pakko vastata. Moro. Ville meni puhumaan puhelimessa, niin lopetetaan. Onko meillä Matias jotain tästä? Ei tässä varmaan enää ollut mitään kovin oleellista. Itse mulla on koko ajan siis tähän freelancer-vakkarikysymykseen, että mulla on koko ajan niin kuin työnhaku päällä itselläkin niin kuin vakiduuneista, niin kuin mä seuraan koko ajan, niin kuin, että mitkä firmat hakee ja mitä duuneja, koska mä haluaisin tuottajahommia ja niitä, niin jos joku tarjoaa mulle tuottajapestiä, niin otan kyllä ja meen vakkariksi. Nyt saa laittaa tulemaan viestiä. Kyllä, haluaisin, koska tuottajaksi ei pääse, jos ei ole ollut tuottajana, tarvisin sulan hattun siitä. Mä ajateltiin lopetella tämä jakso tässä. Niin joo. Siis, no, sanon itse vielä sen, että just siinä freelancer-hommassa on kyllä oma säätönsä. Sitten sulla pitää olla aika paljon kontakteja. Niin kuin kannattaa tehdä moneen eri paikkaan. Ja sitten just media-alallakin on oikeasti aika paljon se, että miten ne henkilökemiat kohtaa. Että sä löydät niitä hyviä tyyppejä, jonka kanssa on mukava tehdä töitä. Sillä on mun mielestä aika iso merkitys myöskin. Itse asiassa TV-puolella mulla on tosi hämmentävää, että se ärsyttää se, että kun tuotannot kestää niin kuin 2 kuukaudesta 1,5 vuoteen, niin tavallaan sit kun sä oot siinä tuotannossa, niin sä et voi ottaa muita keikkoja vastaan. Ja sit taas kun se tuotanto loppuu, niin sun pitäisi saada siihen joku perä, että sä voit maksaa vuokran tavallaan. Että sä oot ihan niin kuin niiden armoilla, että miten ne menee ne syklit niissä tuotannossa. Että
meidän kaikkien friikkutohut on kuitenkin semmoisia, että tehdään projektit kestää päivästä kuukauteen. Niin voi ottaa vaikka monta päällekkäin tai niin sellainen. Mutta jotenkin mä ymmärrän, miten ihmiset kestää sitä, että tekee puoli vuotta jotain. Sitten ei tulekaan puoleen vuoteen keikkaa, taas tulee joku niin tosi pitkän ajan juttu. Tai leffat sama asia. Niin. Tai nytkin viime syksyn, kun olin tuolla Big Brotherissa, niin sitten mä joudun kaikille muille asiakkaille myydä, niin kuin, että ei pysty tulla. Ja sitten kun se Big Brotheri loppui marraskuussa, niin ei mulla ollut mitään töitä. Sitten mä soittelin niille, ketkä oli soitellut mulle sen Big Brotherin aikana, niin otti jonkun toisen. Niin siinä käy. Tosi raakaa. On. Mutta joo, sano Mikael jotain. On varmaan, kuulkaas nyt veljet, aika lopetella, joten tehdäänkö shout-kierros? Olisiko jotain shoutattavaa? Tässä on taas shoutoutti. Shoutoutti. Miskalla oli hyvä podcast, en te oletteko kuunnellut se Miska ja suuret kysymykset? Olikohan sen nimenä? Miska ja jotkut kysymykset Suplassa. Joo, Miska ja suuret kysymykset Suplassa. Se oli. Olin skeptinen aluksi, mutta oli hyvä. Se oli saanut Päivi Räsäsenkin vieraaksi yhteen jaksoon. Joo, se oli ekas jakso. Se oli mielenkiintoista jakso. Kyllä, että ne puhuu siitä, että onko Jumala olemassa. Joo, ja sitten siellä oli, että somesta ja maailmanlopusta ja teknologiasta. Kyllä. Hyviä jaksoja. Onko muilla jotain? Sanokaa te, jos teillä on nyt mielessä. No niin, antakaa tulla. Ville, äänikirja. Ville. Saat äänikirja vai? Mm. Oho. Mä oon kuunnellut semmoisen kuin arvokuljetusryöstäjä Harri, ei kun Matti Sarenin elämä. Tosi jännä. Se on oikeasti tapahtuneita rikoksia. Noi on mielenkiintoisia. Noi on ihan super niin kuin true crime -kirjallisuus. Jäätte koukkuun. Pitääks munkin shouttaa kuin äänikirja? No vaikka. Tai mitä vaan. Mä oon kuunnellut sitä kuuluisan urheiluääni Tapio Suomisen NS-elämän kertaa tai sitä. Sehän on ihan psykooseessa nykyään se äijä. Jäänyt rattijuopumuksesta monta kertaa kiinni ja sai fudut Yleltä ynnä muuta. Mutta ihan mielenkiintoista. Se on niin pitkä kirja, että mä oon kuunnellut vasta joku 18 tuntia, se on 25 tuntia. Mutta tosi mielenkiintoista kuulla niitä juttuja sieltä reissuilta, kun se on ollut reporterina ja muuta niin kuin suurissa urheilutapahtumissa. Se on aika mielenkiintoista. Ja ollut siitä ehkä vähän huono kuva somessa. Se on esimerkiksi lytännyt e-sportin ihan täysin. Se on raivonut aina, kun Yle näyttää CS. Niistä kaikilla on siitä varmaan vähän vääränlainen kuva, mutta muuten tosi mielenkiintoinen se sen kirja. Mitäs mä shouttaa? Shouttaa oma tubekanava. Mun oma tubekanava on kyllä todella hiljainen, mutta jos joku haluaa mennä tilaamaan Matias Auroman YouTubesta, niin menkää ihmeessä. Ja sinne, Twitchissä kanssa. Niin, sinne tulee ehkä joskus videoita. Hei, jättäkää meille kommentteja sinne YouTubeen. Pitäisikö teidän saada shoutti? Kyllä. Koska olisi kiva mennä katsomaan teidän juttuja. Totta. Saatetaan niitä joskus katsella vaikka täällä ennen podcastia ja sitten shoutata niitä. Ja jättäkää sinne meille aiheita esimerkiksi tuosta media-alasta ja töistä varmaan voidaan puhua enemmänkin, kun saadaan vähän rajatumpi aihe. Mm-hmm. Meni vähän sinne tänne. Joo, nämä on vähän rönsyilee, mutta ehkä se ei haittaa. Mm. Kyllä. Kids! Oliko Jesselle vielä joku shoutti? No mulla oli se Miska. Miska. Ready Player One on hyvä äänikirja ja kirja. Leffasta en tiedä. Kuulema huono. En ole uskaltanut katsoa. No se on ihan viihdyttävä. Välillä leffa on ihan jeesessä vaan. Mutta kirja tosi hyvä. Se on vaan englanniksi kyllä. En ole löytänyt Suomessa, mutta. Mä shouttaan lopuksi, kun on throwbackin. Ja varmasti moni on yläasteella lukenut semmoisen kirjan kuin Eikä yksikään pelastunut. Ja minä en osaa lukea, joten minä kuuntelin sen äänikirjana. Ja jopas on throwback-meeninki. Ihan kiva, että kuunnellaan sieltä. Mitä kirjaa sä oot lukenut? Mä oon lukenut vaan jotain Ilkkareen. Se oli pakollinen ainakin tosi monelle niin kuin monikäiselle. Oh, me ei luettu mitään hyviä kirjoja ikinä koulussa. Oletteko saanut lukea hyviä kirjoja? Tämä on seuraavan jakson aihe. Nähdään ensi viikolla. Hei, kiitos. Hei. Nähdään. Moi.